Siellä luulet, että sä pystyt valitsemaan, siellä luulet, että sä pystyt päättämään ja reagoimaan, mitä sä ylipäätänsä sanot. Mutta kun hermosto käy ylikierroksilla, se on ylivireä, niin se on jo valinnut sun puolesta. Ylipäätänsä ennen kuin sä edes ehdit ajattelemaan. Mutta on yksi tapa, jolla sä voit vaikuttaa tähän tilanteeseen. Ja tällä videolla minä annan siihen sulle kaiken tarpeellisen tiedon. Tunnistatko tällaista? Sä sanot jotain, mitä sä et tarkoittanut. Sä teit jonkun päätöksen, mitä oikeastaan sä kaduit heti saman tien. Sä suostuit johonkin, vaikka sä et olisi oikeasti jaksanut. Ja sitten jälkeenpäin sä pohdit, että mitäköhän hittoa sitä taas tuli tehtyä. Ja uskotko, että välttämättä vaikka se oli sun valinta, niin se ei ollut sun valinta. Jos sun hermosto on ollut jatkuvasti ylivireänä, se on siellä taistele, pakene tai alivireänä jähmetytilassa, niin silloin sun on tosi vaikea tehdä semmoisia hyviä, toimivia valintoja. Sulle ei jää siihen semmoiseen harkitsemiseen aikaa. Mutta tällainen automaatio voidaan katkaista. Siihen tarvitaan semmoinen tietty väli. Ja se väli syntyy siitä, mitä sä olet oikeasti jo oppinut. Tämä on nyt vakushermon rauhoittaminen 4. video. Ja jos sä et ole katsonut niitä 3 ensimmäistä, niin minä suosittelen vahvasti aloittamaan sieltä. Ne rakentaa oikeastaan sen pohjan, jota tässä videolla tarvitaan. Ja linkki löytyy tuolta kuvauksesta. Eli morjesta, mun nimi on Katja, minä olen vakauttamisvalmentaja. Ja tämä on oikeastaan nyt se video, johon kaikki nämä 3 aikaisempaa videosarjaa on tähdännyt. Ja hei, käydäs läpi, mitä sä olet oppinut. Eli sä oot oppinut hidastamaan, sä oot antanut hermostolle semmoisen turvasignaalin. Sä oot oppinut palauttaa sen huomion tähän hetkeen. Ja myös se hempeästi hyväksyminen poisti semmoisen tietynlaisen vastustuksen. Ja jokainen näistä askelista teki yhden asian. Se aktivoi sitä vakushermon ventraalista haaraa, joka palautti sinut sinne optimaaliselle toimintavyöhykkeelle. Ja siellä, ja vasta siellä, on tilaa tälle harkinnalle. Ja muistathan tosi tärkeän asian, että harkinta ei ole semmoista analysointia tai mitään ongelman ratkaisua. Se on pieni kysymys, jatkanko näin vai teenkö tämän asian tällä kertaa toisella tavalla. Ja koska mun tarkoitus on antaa sulle arkeen integroitavia harjoituksia tai tapoja toimia toisella tavalla, niin tässä harkinnassakin on 3 semmoista asiaa, jota siellä voit katsoa aika nopeastikin siinä arjen keskellä. Ja nämä 3 asiaa on tempo, tavoite ja suunta. Eli ensimmäiseksi se tempo. Onko mun pakko tehdä tämä asia näin nopeasti? Usein ei ole. Eli tämä sun on hyvä kysyä. Onko mun pakko toimia tässä asiassa näin nopeasti, näin räväkästi? Voinko minä antaa itselleni aikaa vähän harkita enemmän? Antaa tilaa enemmän olla tässä hetkessä. Hidastaa pikkasen. Sitten myös se, että onko tämä tärkeä asia just nyt tässä hetkessä, eli se tavoite. Voinko tehdä jotain niin kuin välitavoitteita tai pienentää sitä tämänhetkistä asiaa, mitä minä teen. Eli yksi pienikin palanen saattaa riittää. Ja sitten se täydellinen kokonaisuus voi odottaa siellä jossain myöhäisemmässä vaiheessa. Ja sitten 3. on se suunta. Kannattaako mun jatkaa tälleen vai voisinko minä tehdä asiat oikeasti toisin? Että voisiko se olla joku muu? Riittää, että siellä vaan hetkeksi pysähdyt vähän miettimään sitä, että onko tämä suunta nyt ihan oikeasti näin. Ja pieni muutos näissä 3 asiassa riittää. Sun ei tarvitse tehdä täydellistä ratkaisua. Jos se pelkästään, että siellä pysähdyt harkitsemaan sit tavoitetta, sitä suuntaa ja sit sitä tempoa, niin se on jo tosi paljon. Sä oot siinä harkinnan tilassa silloin, kun sä huomaat, että sä oot pikkasen kireä, mutta et vielä mitenkään erityisen ylivireä. Eli ennen just sit räjähystä, ennen kuin, tapahtuu se semmoinen oikein voimakas ylivireystila. Ja ennen kuin sun tekisi mieli sanoa kyllä ja
sinusta ehkä tuntuu, että tässä kohtaa ei kannata. Eli just ennen kuin syöt pikkasen, että huomaat, että sit kireyttä on, mutta kuitenkaan sieltä on niin älyttömän ylivireä, niin siinä kohtaa on hyvä vähän alkaa tekemään tätä harkintaa tarkemmin. Ja sitten kun siellä huomaat, että sun on niinku pakko, siellä on koko ajan, mun on pakko tehdä sinne, mun on pakko tehdä, kun siellä huomaat, että sä toistat ja jankutat itselle sitä, niin siellä voit siinäkin pikkasen niin kuin kysästä, että hei, onko mun oikeasti pakko tehdä? Onko tätä pakko tehdä nyt? Voisiko tämän tehdä joskus myöhäisemmässä vaiheessa? Näissä tilanteissa etenkin on hyvä pikkaseksi aikaa hidastaa ja kysyä, että hei, jatkanko minä tällä tavalla vai teenkö minä jotain toisin? Eli mitä näiden 4 videosarjan kautta sinä olet oppinut, ja minä toivon, että sinä olet ottanut myös arkeen niitä käyttöön. Eli sinä olet oppinut hidastamaan. Jos on vaikea pysähtyä, niin sinä olet oppinut hidastamaan. Jotta sinä pystyt paremmin huomioimaan, sinä näet, mitä tapahtuu siellä sun sisällä ja sun ympäristössä. Sinä olet oppinut myös hempeästi hyväksymään. Sinä olet lopettanut sen taistelun itseäsi vastaan, joka johtaa siihen, että sinä pystyt myös harkitsemaan paremmin, ottaa ne ohjat takaisin, palauttaa sen oman toimijuuden. Nämä 4 askelta, kaikki lähtee sieltä kehosta käsin, ei vaan mielestä sieltä, vaan kehosta käsin. Ja nämä kaikki on sinne arkeen vietäviä, mitä siellä voit siellä arjessa tehdä ja arjen keskellä toimii. Kaikki on mahdollista jo tehdä vaikka tänään, aloittaa jostain hoosta, vaikka hidastamisesta, jos se tuntuu niin kuin ensimmäiseltä, joka resonoi sinuun. Sieto sun hermostosvanki, sä oot kuuntelija ja kuuntelija voi aina valita, kun se saa vaan tilaa sille hetkelle. Ja jos tämä videosarja tai tämä video resonoi sinuun, niin ota kanava seurantaa. Ja jos tykkäsit, niin muista painaa myös peukkuun, niin sitten se auttaa myös, että muutkin ihmiset löytää tämän videon. Ja jos et ole tosissaan katsonut niitä kaikkia 4 videoa, niin aloita ihan alusta ja linkit löytyy tuolta kuvauksesta. Tämä sarja on oikeastaan suunniteltu sille, että nämä katsottaisiin järjestyksessä. Ja hei vielä, jos sinä haluat viedä tämän syvemmälle ja rakentaa semmoista pysyvää työkalupakkia oman hermoston säätelyyn, niin vakauttamisvalmennus on sitä varten. Se on rakennettu just sitä varten. Se ei ole teoriaa eikä se ole suorittamista, se on sellaista kehollista työskentelyä, konkreettista arkeen vietävää ja linkki löytyy myös tuolta kuvauksista. Kiitos paljon, kun olit mukana katsomassa näitä videoita. Moikka!